ja itki ja itki ja koi vapautuksen epäuskosta ja epäpuhtaudesta ja likaisuudesta ja syntikahdesta, mitä vihollinen syytti ja chatti. Siinä sai kokea tämmöisen jumalallisen ilmestyksen, että sai koskettaa Jeesusta niihin verihaavoihin ja niihin naulan reikiin ja koin ihmeen ja lähdin ajelemaan kiitosmielellä kotiinpäin ja tämmöisen sanan ja sanoman sain jaettavaksi tämän illan avajaasi tähän näin ja koin ja tunnen, että ei Herra näitä, ei ole turhaa niitä minulle antanut Olen saanut näistä kertoa ja puhua ja itse nousta ja kantaa ja virvoittua, että Jeesus elää. Jeesus on kuollut minun rikkomusten ja synteni ja pahojen tekojen takia, eikä vaan minun, vaan sinun puolesta myös. Ja Jumalan tahto, että kaikki tulisi uskoon ja pelastukseen ja tulisivat tuntemaan Jeesuksen Jumalan pojan. Amen. Amen. Kiitos Jumala. Ole hyvä. No niin, tämä on mahtavat juhlat täällä ja tiedättekö, tämä vuosi on ollut merkityksellinen vuosi semmoiselle järjestölle kuin Elämälle ja valolle. Siitä on nyt 60 vuotta, kun joukko ihmisiä sai vihtavuorella näyn voittaa jokainen romani Jeesukselle. Ja sitä samaa näköä ollaan saatu jatkaa ja nyt on tullut uunituore levy, Katse eteenpäin. Sitä löytyy tuolta vielä 31 kappaletta. Hinta on 15 €, aika halapa uusi levy. Ja tässä on erilaisia esittäjiä ja ne on saanut laulaa oman sydämensä laulun. Ne on uudelleen sovitettuja, hyviä lauluja. Tilaisuuden jälkeen tulkaa nyppää hihasta, niin saadaan teillekin hyvät musiikit kotiin kuunneltavaksi. Mutta nyt me jatketaan tästä. Oh,
mukaan, niin selvästi niillä rupeaa äänet käheneen, niin tarvii meidän apua vähän, niin lauletaan vaan mukana. Ja en mä tiedä, ootteko te sopinut vielä, että kukaan teistä todistaa, vaan määräänkö mä? Se on sitten Mertsi, joka todistaa tänään. Niin sopiiko näin? Selvä. Jatketaan vielä laululle ja sitten jossain kohtaa, niin ei muuta kuin Markus, sä tuut tähän.
sen verran mä vielä sanon, kun mä sanon noista rahamenoista tuossa muutenkin, että tuolla kun pääsette parkkipaikan yli tuonne puolelle, niin siellä on vielä toinen semmoinen pienempi teltta, niin siellä vielä loput teiltä, niin makkaraa saatte sitten takaisin sillä rahalla. Yksi makkara maksaa 2 euroa ja 2 saa 5:sella. Onko se hyvä kauppa? Tai sitten 3 saa sillä 5:sella, jos haluaa ottaa, niin saa 3. Saa vielä vesipullon päällekin. Ja jos jotain janottaa hirveästi, niin täällä on vettä täällä eessä, niin saat tulla kokouksen aikanakin ihan ottamaan. Ja kokouksen lopussa ensimmäinen, joka on oikeasti kiinnostunut, niin Joeli, joka on ihan huippupianisti tässä, niin hänen elämän kertomuksensa on tuossa mulla kirjalla, niin ensimmäinen, joka kerkeää tulla hakemaan sen tästä eestä sitten, niin saa tuon kirjan. Minä. Kiitos Jeesus siitä, että sinun lähettämäsi Pyhä Henki tänäkin päivänä osoittaa meille synnin vanhurskauden ja tuomion. Ja tänäkin päivänä se kirkastaa Kristus sinua. Ja me julistamme Jeesus sinun nimeäsi. Me koroitamme sinun nimeäsi ja saamme yhdessä ylistää sinua Jeesus. Ja tänäkin päivänä me tiedämme, että tänäkin sanoma Kristus sinusta taipuu. Ja tänään on pelastuksen päivä. Tänään on vapautuksen päivä ja uudistuksen päivä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Sitä uskovaiset, voit miettiä sitä, että jos olet täällä tänään paikalla, että ole uskossa, niin uskovaiset usein puhuu Jeesuksen veressä ja saatat miettiä, että on myös hassua, että mihinkä takia, miksi ihmeessä.
Mutta ellei Jeesuksen veri vuotanut Golgatan keskimmäisellä ristillä, emme me tänään olisi tässä. Meidän jokaisen elämän takana on henkilökohtainen tarina siitä, kuinka me ollaan uskoon tultu. Mutta kaikki se kulminutuu aina siihen, että Jeesuksen täytyy antaa henkensä, että meillä elämä olisi. Hänen vedessään on voima, joka puhdistaa suurimmankin syntisen. Sen voima vapauttaa. Hänen vedessään on voima, joka puhdistaa. Ja nyt ymmärrä, se on Jumalan puhetta. Jumala vetää sinua sisälle pelastuksen.
Halleluja. Oikein hyvää iltaa kaikille, Jumalan armoa ja rauhaa. Me ollaan tuossa päiväseltä jo lauluttu jonkun verran tuolla Halpahallin edessä ja nyt on ääni vähän jo lähtenyt, mutta ne vähät, mitä on jäljellä, niin haluan ne Jumalan kunniaksi nyt tässä tuoda esille ja todistaa. Eilen myös todistin ja kerroin siitä, kuinka 18-vuotiaana annoin elämäni Jeesukselle ja Jumala otti pois mut sieltä musiikkimaailmasta, sekulaarimusiikin puolelta. Mutta aika usein, monikaan ei tiedä, en ole sitä kovinkaan useasti kertonut, mutta ensimmäinen kohtaaminen mulla Jeesuksen kanssa oli 16-vuotiaana. Ja silloin jo annoin elämäni Jeesukselle, mutta en pitänyt siitä suhteesta kiinni. Oli sellainen tilanne, että mun serkut tuli käymään mun luona ja meillä kotona ja ne alkoi puhumaan mulle Jumalasta. Ja kyllähän mä nyt tiesin, olin kuullut lapsesta saakka näitä taivasasioita. Tiesin Raamattua jonkun verran, tiesin Jeesuksesta, mutta silloin jo 16 vanhana olin rakentanut elämääni sinne musiikkimaailmaan, sekulaarimusiikin puolelle, ja se piti mua otteessaan. Mutta kuitenkin ne tuli jotenkin, sai mut vakuutettua evankeliumin totuudesta, ja
Mä muistan, kun mä oon siinä sohvalla istun ja mun serkut laskee kädet mun ylle. Ne rukoilee mun puolesta, että anna synnit anteeksi. Niin voimakas kohtaaminen oli mulla Jumalan kanssa, kun mä istuin siinä sohvalla ja edessä oli olohuoneen pöytä. Kun ne lähti rukoilemaan, niin mä ikään kuin vaan painuin siinä alle. Ja Jumalan voima vyöry mun ylitse niin, että kun ne aikansa rukoili, mä en edes kunnolla tiedä, kuinka kauan se rukoushetki on kestänyt, mutta kun se rukoushetki loppui, niin oli siellä olohuoneen pöydän alla puolittain. Ja mä muistan, tää nyt saattaa kuulostaa, että nyt mä puhun ihan höpöjä, mutta tää on totta, mitä mä sanon. Kun mä nousen, mä taiteilen itseni ylös sieltä pöydän alta. Ja kun mä avaan silmät, niin ikään kuin kaikki säkenöi. Se oli jotenkin niin ihmeellinen tilanne, kun mä avaan silmät, niin semmoista, tiedättekö, vaikka joku kristallilamppu ja auringon säteet tulee siihen, kun se heittää sellaisia säteitä, niin ympärillä säkenöi ja mä koin valtavan hyvän olon tunteen siinä hetkessä. Mutta niin kuin tuossa laulette, että vaan halvaksi näetkö hyvyyteni, rakkauteni, niin niin halpana mä pidin Jeesuksen voimaa kuitenkin, että 2 viikkoa sen jälkeen mä muistan, kun mä oon kosketin soittimen äärellä, enkä mä osaa edes kunnolla soittaa sitä. Silloin en ainakaan osannut. Ja ihan tietoisesti lähdin soittelemaan sekulaarimusiikkia, maailmallista musiikkia, ei hengellistä musiikkia. Ja mä muistan siinä hetkessä vielä pienen hiljaisen äänen mun sisimmässä, joka sanoi mulle tällä tavalla, niin kuin mun omien ajatuksien kautta, että Mertsi, älä tee sitä. Mutta niin halvaksi mä näin sen hyvyyden, että mä käänsin selkäni Jumalalle ja lähdin soittelemaan niitä lauluja. Ja sen päätöksen jälkeen, kun mä tietoisesti luovuin Jumalasta, mä olin sen 2 vuotta luopiona, niin mä luulen sillä tavalla, että kun me tiedetään, mä usein sanon näin, että kun me tullaan uskoon, niin Jumala kattaa meille pöydän. Ja se on katettu sillä tavalla, että siinä on rukous, siinä on seurakuntayhteys ja siinä on sana. Niin mä koen sillä tavalla, että sielun vihollinen kattoi mulle pöydän silloin 16-vuotiaana. Tuossa on maine ja kunnia, tuossa on mammona ja tuossa on mitään muuta tahansa sellaista, mikä ei ole hengellisesti hyvää. Ja niinpä mä lähdin sitten siitä moneen laulukilpailuun, jossakin menestyi, jossakin ei, sain oman yhtyeen itselleni, kuuluin mainostoimistoon, sain elättää sieltä itseni. Ja sielun vihollinen yritti kaikella tapaa mun sielun hukuttaa. Mutta silloin kun mä olin 18-vuotiaana tangomarkkinoilla, laulan siellä TV-lähetyksessä, niin mä oon jälkeenpäin kuullut, kun eräs iäkkäämpi naishenkilö kokee sydämellään, kun hän katsoo tuota ohjelmaa, että tuon pojan puolesta pitää rukoilla, että jos se pääsee tuosta eteenpäin, se on sen elämän tuho. Mä laulan siellä täysikuu tietämättä mistään sellaisesta ja mulla on muka niin hauskaa. Mutta muutama kuukausi tuon jälkeen, sen jälkeen mä en päässyt siitä enää jatkoon, kiitos Jumalalle. Olisi ollut ehkä vaikeampi irrottaa sieltä, jos olisi oikein päässyt menestymään. Muutama kuukausi tuon jälkeen, niin Jumala puuttui mun elämään, niin kuin mä eilen kerroin, kesken jalkapallootteluun, siellä kun pelataan. Tänään Jumala voi kutsua sua, joka oot luopiona uudestaan, niin kuin hän kutsui minutkin. Jumala on armosta niin rikas, että tänään kun sä oot evankeliumin äärellä, niin sulle annetaan mahdollisuus astua sisälle pelastukseen. Tai sinä, joka et koskaan ollut uskossa, niin tänään sulla on mahdollisuus astua sisälle pelastukseen. Ja saat tulla tuntemaan, Raamattu sanoo näin, että jokainen, joka tahtoo tehdä minun tahtonsa, tulee hän tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta. Sä tuut huomaamaan, onko tämä totta vai onko tämä valetta. Amen. Vain yksin Jeesus, hän mulle riittää. Yeah.
Musiikin kautta. Musiikkihan on valtava voima. Mietitpä sitä tuolla ei-hengelliselläkin puolella, että oikeastaan koko maailma pyörii musiikkiteollisuuden ympärillä. Niin ajatelkaa, että se on Jumalan antama lahja meille ihmisille, musiikki. Ja mä haluan haastaa sua, joka tänään mietit niin, että ei ole väärin olla uskovaisena ihmisenä tuolla sekulaarimusiikin puolella. Miksi Jumala kutsuisi sitä ulos, jos se olisi oikein? Ajatelkaa, mikä voima on. Ja tää seuraava kappale, mikä lauletaan ja soitetaan, niin monta kertaa tähän lauluun laskee niin valtava Jumalan hengen läsnäolo. Totta kai se ei tapahdu aina, me emme voi mitään sadetansseja Jumalalle tanssia rupinomasti pyytää, että hän olisi läsnä. Mutta itsessään tämä kappale, tämä kätkee sisällään niin suuren, tämä kätkee evankeliumin totuuden. Ja Raamattu sanoo näin, että evankeliumissa on voima. Niinpä se voima on myös tässä laulussa. Thank you.
ristillä taistelin Herran Jumalan. Sä et sieltäkään lausunut syytöstä meitä ylle, vaan sä lausunut, Isä anna anteeksi, he eivät tiedä, mitä he tekevät. Jumala, pidä meidän edessä, kun sinne haudalle mennään, ja kuinka kaikkien yllätykseksi tuo hauta onkin tyhjä. Amen. Herra, pidä meidän silmien eteessä, kun sinä sinut pilven päällä ja lausut opetuslapsille, että sinä menet pois, mutta sinä tulet takaisin. Jumala, tuo tänään evankeliumin todellisuus meidän sielun silmien eteen niin, että ikään kuin luonnollisin silmin katselisimme sitä Jeesuksen nimessä. Herra, me rukoillaan sitä, kun Markus lähtee julistamaan Herra sun sanasi, niin Jumala, anna hänen hengessä operoida tänään Jeesuksen nimessä. O Jumala, anna hänen hengessä työskennellä sellaisilla välineillä, Jumala, jotka sinä siihen hetkeen lasket. Kiitos Jeesus. Avaa ihmisten sydämen silmät, sydämen korvat, aisti tuntemaan, kokemaan ja näkemään Herra sen todellisuuden, että Jeesus Kristus on tänään meidän keskellämme. Halleluja. Niin kuin mä usein sanon, silmät ei sua näe, korvat ei kuule, mutta Herra, me tiedetään, sä oot tänään täällä läsnä. Jeesuksen nimessä kunnia, jos sä oot meille auttani hetken, Herra, niin Jumala, anna sellainen humaus käydä tässä teltan etuosassa, että sieltä perimmäistäkin penkistä alkaa vaan kokemaan pakottavaa tarvetta tulla esirukouspalveluun, ei kohtamaan Markusta. Ja pyhä henki. Kiitos. Jumala, armoa ja rauhaa sinulle, joka olet täällä ja katsot sieltä ruudun toiselta puolelta. Olet sydämellisesti tervetullut tähän. Kunpa tämä ilmapiiri saisi vaikuttaa myös siellä kameran toisella puolella tulevaisuudessa, kun myöhemmin katselet tätä. Hän ylösnoussut on, halleluja. Meidän kristinuskon kulmakivi, hän on ylösnoussut ja hän on tuleva takaisin. Meidän ei parane unohtaa, veljet ja sisaret, sitä, ja te, jotka ette vielä ole uskossa, hän on tulossa takaisin. Hän hakee omansa. Hän ei ota vieraita, hän ottaa ainoastansa omansa. Hän antoi verensä vuotaa ristillä, hän maksoi syntivelkasi, hän maksoi hinnan, että sinä saat olla mukana, mutta sinä itse päätät sen. Sinne ei mennä automaationa, sinne ei mennä niin, että keinustuoilla keinutellaan ja ajatellaan, että kunhan tässä hurskastelee ja käyn kokouksissa, hän tuli tekemään kuolleet eläviksi, halleluja. Hän tuli tekemään kuolleet eläviksi. Samalla tavalla kuin tuhlaajapojan vertauksessa. Siellä kun tuhlaajapoika tulee takaisin ja siellä vähän isompi veli kiukuttelee, niin siellä isä sanoo, että kuule,
Pakkoa meidän on juhlia. Tämä poika oli kuollut. Hän on tullut eloon takaisin. Niin suuri on ystävä, se ero, kun ihminen tulee uskoon. Ennen olit pimeys, nyt olet valkeus. Ennen olit kuolemassa, nyt elät elämässä. Ennen sinä varastit, valehtelit, ei tietenkään kukaan meistä. Me ollaan oltu tosi uskovaisia, vaikka ei oltukaan. Mutta emme enää. Se on läpi Raamatun, kun me luemme. Ei enää, me emme ole niin kuin me ennen olimme. Vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Haluan tässä vaiheessa kiittää sydämellisesti luottamuksesta, että olemme saaneet tulla. Se on aina riski, kun tulivelet otetaan laulamaan, todistamaan ja puhumaan. Sitä ei tiedä, mitä siitä tulee. Mutta mä uskon, että se on jotenkin vaikuttanut se hengen yhteys, että veljet on uskaltanut ja sisaret tehdään tämmöisiä riskialttiita juttuja, että kutsutaanpas vain, että ei se viimeksikään niin pahasti mennä, että kaikki säilyy kutakuinkin uskossa. Joo, mutta olemme nauttineet tästä, kun olemme saaneet olla. Meillä oli äärimmäisen hyvät hetket tuossa, kun olimme torilla tänään, tai tuossa Halpahallin siinä sivustalla saimme siinä vetää 2,5 tunnin settiä ja iloitsimme siitä. Mutta nyt ei enempää, nyt Jumalan sanaan takaisin. Tämän vuoden lopussa tulee 21 vuotta siitä, kun olen tullut uskoon. Ja kun tulin uskoon, niin minä olin niin heikko, että voi sanoa, että heikoista heikoin. Jos piti valita heikoin lenkki, niin sen sanoi muukki, että no ei se kauaa pysy. Minä olin niin heikko lenkki uskovaisena kuin voi ajatella. Minä muistan, kun kävelin ravintola ohitse, niin minä oikein, että voi Jeesus auta, että minä en kävele tuonne. Minä olin niin heikko ja minun heikkouteni oli viina. Ja minä olin nuorena poikana tällaisen valheen nielaissut, sinä kuolet juoppona nuorena. Uskovankodin poikana tällaisen valheen oli nielaissut ja olin ajatellut, kun tuota valhetta minun sisimmässäni se jauhoi, että no, jos se näin on, niin eihän minua voi kukaan auttaa. Yritin monta kertaa lopettaa ja ajattelin, että nyt pidän pikkasen taukoa juomisesta, mutta ei. Uudelleen ja uudelleen aina löysin itseni pullo kädessä, mutta sitten kuulkaa isä ja äidin rukoukset kuultiin. Ja kun heikkona, vajaa 21 vuotta sitten, minä luen Jumalan sanaa. Ja minä luen sieltä kohtaa, missä Jeesusta ruoskitaan, häntä pilkataan. Niin yhtäkkiä minun eteeni avataan näkymä. Ja kun luen samalla, kun luen samalla, minä katson tuota näkyä. Ja samalla minä ymmärrän minun tähteni. Ystävät, kun katselin tuota, kun Jeesus laitettiin kahteella kiinni tuon tolppaan ja häntä alettiin ruoskia. Niin aina aivan kuin minun sisimpäni, aivan niin kuin jotain siellä kolahti, kun Jeesukseen osui ruoskan iskut. Ja näin kuinka veri ja liha lensi siellä niin. Ja näin kuinka ihmiset nauroivat ja pilkkasivat. Ja minä sanoin, Jeesus minun kotähteni. Ja samalla kuulen äänen, Markus sinun tähtesi. Silloin polvistuin ja sanoin, Jeesus, annan koko elämäni sinulle. Seuraan tästä päivästä kuolemaan asti, kunhan vain pidät minusta kiinni. Minä olen heikko, mutta Jumala, ota minun elämäni tällaisena kuin se on. Ota se sinun käteesi. Ja ystävät, samalla kun luen, jälleen katselen ja haluan meidät tänään viedä katselemaan muutamia ajatuksia Raamatusta. Eikö telttakokous ole aina semmoinen vähän, että go with the flow? Eikö se ole vähän semmoinen, että hypätään spontaanisti, annetaan vain mennä, niin kuin henki johdattaa? Eikö se ole telttakokouksen tarkoitus? Mä rakastan telttakokouksia, kun ne ei ole virallisia. Täältä ei puutu enää kuin ruohon tuoksu. Kiitos Jumalalle. Mä en pystyisi varmaan puhumaan ollenkaan, sitten olisi allergia niin, että... Luen meille kohdan Raamatusta, luen Luukkaan evankeliumista ja sieltä 23 ja täältä jakeesta 39. Toinen ristillä riippuvista pahantekijöistä herjasi häntä sanoen, etkö sinä ole Kristus, auta itseäsi ja meitä. Mutta toinen vastasi ja nuhteli häntä sanoen, etkö sinä pelkää edes Jumalaa, vaikka kärsit samaa rangaistusta. Me tosin kärsimme oikeudenmukaisesti, sillä me saamme mitä tekomme ansaitsevat, mutta tämä, eli Jeesus, ei ole tehnyt mitään pahaa.
Sitten hän sanoi, Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä sinä olet minun kanssani paratiisissa. Herra, me kiitämme sinun sanastasi ja rukoilen Jumala, että ne ajatukset, mitä olet sydämelle laskenut tätä iltaa varten, anna meidän yhdessä, Isä, käydä se matka tänään. Ja rukoile, että samalla kun puhun, niin Jumala avaa niin kuin minulle näynomaisesti niitä hetkiä. Herra, paljasta meidän sydämemme sinun kasvoisi edessä, Jumala. Herra, paljasta, jos me olemme tänään kahden tien kulkijoita. Paljasta, jos me elämme vieraana sinulle. Herra, mikä on se kuoleman tie ja mikä on päätepiste. Herra, anna tänään oikein sydämemme valahdella sinun edessäsi. Herra, tietäen, että tänään avataan portti, joka on ahdas ja tie on kaita, mutta se on elämän tie. Ja Herra, anna nähdä, Herra, näynomaisesti, mikä on tämän tien määränpää, päämäärä, kun kerran pärlyportit avautuu. Kun kerran saamme astua taivaaseen, Herra, niin anna sen avautua tänään hetkellisesti silmiemme eteen. Niin kuin Mertsio rukoili, hän saatteli lauluilla meitä katselemaan ylös noussutta Kristusta, joka ei ole enää haudassa, vaan hän on noussut ylös. Kiitos Jumalalle. Ja hän istuu Isän oikealla puolella. Ja hän odottaa siellä, koska käsky käy ja pasuunaan puhalletaan. Ja hän saapuu hakemaan omansa ihanasti Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ja voi sanoa sinulle, joka nyt mietit tänään, no anna minulle merkki, niin sitten minäkin. Kuulkaa, Jeesukseltakin pyydettiin merkkejä. Ja Jeesus sanoi, voi tämä sukupolvi. Ei näillä auta, vaikka kuinka laulaisi, vaikka sitten lyyrillä tai harpulla soittelisi. Ei auta Johannes Kastaja, hän ei syö, juonut viiniä, hän ei kelevannu. No minä syön ja juon, niin meissä on riivaaja. Ystävät, ihminen on aina ollut sellainen. Se etsii mielensä mukaista. Mielensä mukaista, mikä silittelee minun lihaani ja minun mieltymyksiäni. Ja me etsimme sellaisen paikan, missä minun on hyvä olla, kunhan ei vain kukaan puhu minun sydämeni sellaista. Mutta ystävät, en voi olla sanomatta sitä, kun Jeesus sanoo, te odotatte merkkiä. Teille ei muuta merkkiä anneta kuin mikä oli Joonan merkki, pedon vatsassa 3 päivää 3 yötä. Missä Jeesus oli? Hän antoi henkensä Kolkatan keskimmäisellä ristillä. Hän astui jalas tuonelaan. Hän sanoi avaimet tähän. Hän nujersi kuoleman. Ja hän nousi ylös kuolleista. Hän näyttäytyi 40 päivän ajan yli 500. Sitten hän menee Isän luokse ja sanoo, älkää menkö minnekään, niin kun teidät puetaan voimalla korkeudesta. 10 päivää tämän jälkeen lupaus täyttyi ja henki vuodatettiin. Sinä etsit merkkiä, sinulle ei anneta muuta merkkiä kuin se, että Jeesus Kristus kuoli ja ylös nousi sinun puolestasi. Jos ei tämä riitä sinulle, niin mitä sinä tarvitset tänään? Jos joku antaa ja Jumala antaa kalleimpansa sinun edestäsi, hän ei antanut enkeleitä. Hän antoi oman poikansa Jeesuksen Kristuksen. Hänen pyhä veri vuosi sinun ja minun tähteen. Ja me näemme jo ristillä, me näemme, kuinka tämä jakaa ihmiskunnan. Me näemme, mitä siellä toinen ryöväristä sanoo. Hän alkaa pilkkaamaan Jeesusta. Ehkä siinä toivossa, että jospa mä pilkkaan oikein näitä tätä Jeesusta, kun nämä ihmiset niin vihaajee tätä miestä, niin ehkä ne minuakin armottaa. Mutta toinen ryöväreistä. Hän katsoo miestä, joka on runneltu niin, että hän oli verta vuotava lihan pala ristillä enää. Hän katsoo Jeesusta, mutta kun hän katsoo, niin hän ei näe miestä, joka on tappiossa. Hän ei miestä, joka on hävinnyt, vaan hän katsoo kuningasten kuningasta. Hän katsoo häntä, joka ei ole mitään kellekään tehnyt, joka ei synnistä tiennyt ja sanoo, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Ja Jeesus sanoo, tänä päivänä sinä olet oleva minun kanssani paratiisissa. Eikö sanota aamen? Aamen. Mutta me näemme, kuinka ihmiskunta jaetaan jo kahtia. On niitä, jotka uskovat. On niitä, jotka eivät usko. On niille, kellekään kelpaa ristin mies. Ei evankeliumi, kun puhutaan verestä. Minulla on sanottu jo 10 vuotta sitten, että älä puhu verestä, se on vanha-aikaista. Mä sanoin, no millä me sitten vapautetaan syntiset ja ne saa syntinsä anteeksi.
en minä pysty ainakaan. Mä oon nähnyt heroinistin luopuva huumeista, kun Jeesuksen veri katkaisee syntikahleen. Mä oon nähnyt, kuinka alkoholisti lopettaa juomisen. Mä oon nähnyt, kuinka monet kodit paranevat. Tulee uudet isät ja äidit, uudet lapset. Kun Jeesuksen veri tulee sinne. Ja tuo veri on voimassa 2024. Ja se huutaa tänäänkin anteeksi antamukseen sinua. Ja se huutaa, tule kotiin. Siellä, missä on anteeksi antamus. Ja siellä on sielun pelastus. Jos me ajattelemme meitä tänä päivänä, on vaara, että me ajaudumme olemaan niitä, kun on kahdenlaisia ihmisiä. Jeesuksen työ Luukkaan evankeliumissa 23, ei anteeksi, Luukkaan evankeliumi 17, 11 ja 19, ajan voittamiseksi en lue, mutta voit ottaa se itselle ylös. Siellä on 10 pitaalista. He ovat varmasti kuolemaan tuomittuja. Ei ole ketään, joka voi parantaa heidät. He odottivat kuolemaansa, olivat eristettyjä perheestään. Kukaan ei voinut auttaa heitä. Jos he menivät kotiinsa, kosketti perheen jäseniään, he tiesi, he saa tämän kuoleman sairauden. Me emme voi tehdä sitä. He elivät aivan täysin eristyksissä, järkyttävän sairauden runtelemana. He ovat kuulleet Jeesuksesta. He ovat pitkän matkan päässä, mutta 10 pitaalista huutaa. Hei, Daavidin poika, Jeesus, armahda meitä. Jeesus sanoo, menkää näyttämään itsenne papeille. Ja Raamattu sanoo, mennessään kun he menevät, he paranivat. Kaikki 10. Ja ystävät, ajatelkaa tämä tilanne. Miehet, jotka olivat menossa varmaa kuolemaa kohti, he juoksevat tai kävelevät. He alkavat katsoa toisia ja sanoo, hei kuule, Joeli, sulla ei ole mitään enää ottassa. Mikä sun kädessä on? Siinä ei enää mitään pitalia. He pysähtyvät tarkastelemaan itseään, ehkä ottamaan siteitä, mitä olivat käärineet pois. Ja me olemme täysin terveitä. Mikä ihme? Kuinka moni palaa kiittämään? Kuinka moni palaa kiittämään? Yksi samarialainen tulee Jeesuksen jalkojen juureen ja sanoo, kiitos. Yksi. Veljeni ja sisareni, en pyydä anteeksi, jos tänään kolahtaa. Mä oon ruvennut olemaan vähän, että mä en pyytänyt niin paljon anteeksi. Mä kerran olin puhumassa ja mä pyytelin anteeksi koko aika, niin siellä semmoinen pieni poika, 4-5-vuotias, leikki siellä lattialla ja hän sanoi, kyllä tuo mies on paljon kiroillut, kun se pyytää nyt paljon anteeksi. Eli kun hyvää puhuu, niin turhaa sitä anteeksi pyytää. Miksi me muistutamme tänään niin paljon niitä 9? Anna minulle Herra, siunaa minua Herra, anna minulle täytekakusta kermat, anna minulle sitä ja tuota. Mutta minulle ei kelpaa enää suhde ja yhteys, minkä hän avasi ristillä, kun hän huusi, se on täytetty. Kun hän avasi tien isän luokse. Niin miksei meille kelpaa enää, että me tulemme ja vaivumme hänen jalkeensa juureen. Ja sanomme kiitos Jeesus pelastuksesta. Kiitos, että lunastit minut. Kiitos, että annoit minun syntini anteeksi, vaikka vuosikymmenet on mennyt. Vaikka sairauksia on tullut ja vaikka on raihnautta minun ruumiissani. Vaikka ei aina ole kaikki hyvin, mutta sinä et ole muuttunut, Jumala. Kiitos, että olet pelastanut minut. Ystävät, jos me alkaisimme pitää semmoisia kiitoskokouksia välillä, niin kyllä kuulkaa, siellä olisi melekonen Jumalan läsnäolo, koska hän asuu kansansa kiitoksen keskellä. Eikö ole näin? Emme me pääse Jumalan sanaa pakoon. Me tarvitsemme niitä, niin kuin mekin luemme Raamattua ja Pietari sanoi, minä näen hyväksi muistuttaa teitä jälleen näillä samoilla asioilla. En minä uutta ole kertomassa. Minä olen kertomassa tätä samaa evankeliumia, mikä on voimallinen tänäänkin. Sitten jos mennään eteenpäin, ystävät, meidän on muistettava, että me emme voi jättää meidän rukouskokouksiamme väliin. Emme ehtoolliskokouksia, me emme mitään kokouksia, mutta Jeesus sanoi, menkää yläsali odottamaan. He menivät odottamaan 120. Kuinka monelle Jeesus ilmestyi? Yli 500, ainakin 500. Tämä ei koske sinua, jos sinä olet aina rukouskokouksen paikalla.
Mutta sinä, joka niitä etät ihan huvivuoksikin väliin. Missä ne 380 oli? Olemmeko me kadottaneet, ketä me rukoilemme? Olemmeko me kadottaneet, kuka opetti rukoilemaan opetuslapset? Olemmeko me kadottaneet, kuka itse vetäytyi rukoilemaan Jeesus Kristus? Ystävät, rukouskokoukset, aloitetaan siitä. Koska siellä voi olla ne 2-3, jotka uskollisesti käy. Ja tiedättekö, kun se tulee? Me tiedämme, on hengellisiä hyviä aikoja, kuivia aikoja, sadonkorjuaikoja. On aivan sellaista valtavaa aikaa, kun aivan Jumala henki vuodatetaan ylitsevuotavaisesti. Ajattele, jos ne jäät paitsi siitä. Ja kun sinä menet sinne rukouskokoukseen, usko, kun sinä rukoilet. Muista, ketä sinä rukoilet. Älä jää paitsi siitä. Ja sitten mennään taas eteenpäin. Ystävät, Jeesus puhuu hyvin voimakkaasti omasta takaisin tulostaan, että hän tulee takaisin. Me emme voi sivuuttaa sitä. Teologia nousevat, jotka väittävät monenmoista. No, aika se näyttää, mutta uskalla olla eri mieltä. Jos hän sanoo, minä tulen takaisin, niin hän tulee takaisin. Sitä ei pysty millään käännöstöllä kumoamaan. Ei varmasti pysty. On se niin yksinkertainen asia. Ja kun Pohjanmaalla ollaan, mä oon nähnyt sellainen yksinkertainen mies, niin yksinkertaisesti minä uskonkin. Ja mä oon nähnyt, kuinka se vie monet perille jo. Joo, saatte muuta olla eri mieltä, mutta mä oon kerran nähnyt. Mä en ole näkyjen mies, mä oon nähnyt 2 tai 3 näköelämäni aikana hyvin voimakkaita. Ja yksi oli, kun minä näin, kun Helena Mertsin lapsi haettiin taivaan kotiin. Silmänräpäyksessä kaikki muuttuu. Kaikki muuttuu. Kaikki muuttuu ja aukeaa tie. Tämä ajallisuus, kaikki tämä katoavainen, riisutaan kerralla pois ja alkaa katoamattomia. Ja me nousemme. Jeesus sanoo itse Matteuksen evankeliumi 25:2 vertausta. Ja hän sanoo, pitkän ajan kuluttua minä tulen. Pitkän ajan kuluttua. Niin pitkän ajan kuluttua, että osalla tulee väsy. He rupeavat nukkumaan. Siellä on 10 morsiusneitoa. Kaikilla on öljyä lampussa. Mutta oli 5 viisasta, 5 tyhmää. Ja nämä 5 viisasta valmistautuivat. He eivät jättäneet rukouskokouksia väliin. He eivät takanneet kiittämästä pelastuksesta. He olivat kuin se yksi samarialainen, joka tuli Jeesuksen jalkojen juureen. Ystävät, he pitivät kiinni pelastuksesta, niin kuin Raamattu sanoo, olkaa kestäviä. Pitäkää kiinni pelastuksesta, älkää antako minkään viedä sitä. He pitivät kiinni siitä loppuun asti. Ja tuli päivä pitkän ajan kuluttua, kun Jeesus tulee, sulhanen tulee. Ystävät ja muut ja lamput ovat sammuneet. Pimeä. He yrittävät sytytellä. Emme me näe mitään. Emme me näe mitään. Antakaa meille öljyä. Antakaa meille öljyä. Emme me voi antaa. Tämä on henkilökohtainen asia. Tämä on henkilökohtainen suhde. Henkilökohtainen pelastus. Ei pelasta kirkkokunnat, ei lapsikasteet, ei pelasta, että isä ja äitin usko, ei pelasta, ei se ei kulje perintönä. Missä teidän öljynne on? Emme me voi antaa. He ojentavat lampunsa ja kenet he näkevät kasvoista kasvoihin? Sulhasen, Jeesuksen Kristuksen. Hallelujaa. On aika täyttää lamput meinaan. On aika täyttää lamput, koska kohta on meidän hetkemme, kun me saamme todella kohdata Messiaamme. Ystävät, tuli se sitten sen kautta, että me täältä lähdemme ikään kuin, kun me lähdemme kuoleman kautta, usko vaihtuu näkemiseen, tai me kuulemme tuon ihanan pasunan äänen, että me hän saapuu tuulissa ja pilvissä, niin kuin hän on luvannut, ystävät. Mutta se on varma, että hän on tulossa takaisin. Ja sitä kohden meidän täytyy valmistautua, olla valmiina, olla nyt viisaiden morsiusneitojen kaltaisia, jotka ovat valmiina. Sitten tähän haluan, ystävä, jakaa sinulle vielä ylösnousemuksesta asian. Ylösnousemus ja elämä on puhutellut minua eilen ja tänään, kun olen istunut tuossa kitaran takana. Ja ystävät, yksi tarina, jonka olen lukenut joskus kirjasta, se on niin usein minua puhutellut. Isä ja äiti, heillä oli 2 poikaa ja jouluaatto oli lähestymässä, isällä viimeinen työpäivä. Isä on valmistautumassa töihin, pojat on siellä yläkerrassa tai rakentamassa legoja. Ja he huutaa isälle, että isällä vielä lähde, me tulemme näyttämään tätä, mitä me olemme rakentaneet. Isä huutaa, älkää tulko alas, että se menee rikki, minun on helpompi tulla ylös.
Isä rientää ylös, katsoo poikien, mitä ovat rakentaneet, halaa heitä ja hyvästelee ja lähtee töihin. Hetken kuluttua siellä äiti on tekemässä jouluaskareita, oveen koputetaan ja siellä on saman kadun lapsia ja pyytää, saako pojat tulla meidän kanssa leikkimään. Ja se sanoo, että totta kai pojat saa tulla, he pukevat päälle ja niin he lähtevät ja äiti siellä kokkailee ja touhaa. Kun yhtäkkiä oveen koputetaan, äiti avaa oven, siellä on kadun äitit, sinun poikasi. Äiti vaistonomaisesti ymmärtää ja lähtee juoksemaan semmoisen kukkulan ylitse, missä on golfkenttä ja lampi, johon juuri tullut jää. Tuo äiti juoksee tuonne lammen luokse ja hän näkee kaukaa pienemmän pojan jalanjäljet ja sitten musta aukko jäässä. Ja hän näkee toisen pojan jäljet ja musta aukko jäässä. Äiti huutaa tuskaa täynnä. Palokunta tulee paikalle. He etsivät poikia. Lopulta kaksi elotonta ruumista nostetaan ylös, eikä mitään ole tehtävissä. Pienet pojat alta 10-vuotiaat. Tuo äiti todistaa itse kirjassa ja kirjoittaa. Olin viime aikoina kuunnellut radion kautta kokouksia. Aivan jostakin tyhjästä minun sisimpääni virtailee lohduttavia sanoja, Raamatun jakeita. Ja minä tunnen, kuinka minun suruani lohdutetaan taivaasta. Mutta sitten tämä isä, kuukaudet kuluvat. Hän lopettaa työt, hän on sekoamispisteessä. Hän on kellarissa. Poikien tavaroiden luona. Ja hän sanoi itse tuossa kirjassa. Minä olin sekoamassa. Kukaan ei voinut auttaa minua. Kunnes yhtenä päivänä minä aloin muistella sitä päivää. Viimeistä päivää, kun halasin poikiani. Ja muistan, kun huusin heille. Älkää pojat tulko alas. Minä tulen ylös teitä vastaan. Silloin minä ymmärsin. Minä en saa poikiani takaisin, mutta eräänä päivänä minä voin mennä heidän luoksensa. Ja tuo mies etsii uskovia ihmisiä. Hän sanoo, minä haluan tulla uskoon. Siunatkaa minun taivastielle. Minä haluan, kun minun maapäällinen elämä päättyy, niin minä menen sinne, missä minun pojat ovat. Minä en saa heitä koskaan takaisin. Mutta minä menen erään kerran heidän luokseen. Ja tästä pariskunnasta tulee tuon alueen voimakkaimmat pyhäkoulutyöntekijät. He hakevat omalla autolla kylän lapsen uudelleen ja uudelleen pyhäkouluun. Ystävät, olen kerran silmänräpäyksenomaisesti nähnyt, kun siskon ja hänen puolisonsa lapsi siirtyi taivaan kotiin tästä ajasta. Ylösnousemus on totta. Me emme ole toivottomia. Mutta nyt meidän täytyy tänään punnita tarkasti. Olemmeko me niitä ristillä, joille kai kelpaa niin kuin ei ryövärille? En minä halua uskoa. Ei ole tarpeeksi merkkejä. Vai olemmeko me niitä, jotka katsomme veriseen Kristukseen ja näemme kuningasten kuninkaan. Ja me koemme pelastuksen. Olemmeko me niitä yhden samarialaisen tapaan, jotka tänään, kun haluamme sydämestämme uudistua. Tule ja uudista Jeesus meidän. Haluamme tulla jalkojesi juuri. Saanko pyytää, Heikki, tule johtamaan meidät rukoukseen. Me rukoilemme yhdessä. Ja nyt jos ryhmä alkaa soittamaan ja laulamaan taustalla ja me lähdemme viemään tätä alttarihetkeä, tätä tilaisuutta. Me olemme matkalla parempaa. Joo, Herra Jeesus. Herra, me ollaan kuultu voimakas sanoma tänä iltana, Herra Jeesus. Herra, valtava tulevaisuusvisio, mikä on totta. Herra, tämä maailma on rikki. Tämä maailma on rikki, meillä on valehdeltu niin paljon, Herra. Mutta nyt me ollaan kuultu totta. Herra Jeesus, ja kiitos siitä, että me saadaan sydämissämme tehdä nyt totta myöskin, Herra. Vastata totuudella totuuteen, Herra.
Herra, me haluamme tutkia itseämme, Jeesus rakas, olla rehellisiä itsellemme. Sen mukaan tehdä ratkaisumme tänään, Herra Jeesus. Haluamme rukoilla toinen toistemme puolesta, Herra. Myöskin siinä näkökulmassa, Herra, me haluamme olla rehellisiä itsellemme ja toinen toisillemme, Herra. Silloin me ymmärrämme, me olemme myös rehellisiä sinulle. Onko niitä, jotka kaipaavat esiin rukousta, niin voitko ottaa, kohottaa kättä ja me rukoillaan yhdessä teidän kanssanne. Jeesus näkee siellä monet. Jeesus näkee siellä perällä, Jeesus näkee siinä edessä, Jeesus näkee. Siellä reunassa Jeesus näkee sinun kätesi. Siellä perällä Jeesus näkee siinä keskellä, siinä näkee sinun kätesi. Herra Jeesus, Herra, sinä näet meidän monet kätemme, Herra. Herra, jotka kaipaamme vielä, Herra Jeesus, sydämimme, Herra, todellista totta, Herra, todellista todellista, Herra, kosketusta oikein, Jeesus rakas, Herra, me näemme Raamatusta, Jeesus rakas, johon sinä koskit, sinusta lähti voima, Herra, jos pääsi lähelle sinua ja koki sinun sydämen sykkeen, sinusta lähti voima, ja Herra, siihen me haluamme tänä iltana päästä, siihen läsnäoloon, siihen läheisyyteen, rukoilemme toinen toistemme puolesta näin, Jeesus rakas. Herra, kiitos, että tämä voimallinen sanoma saa muuttua todeksi tänä iltana, Herra, meidän kohdallamme. Ylistys ja kunnia sinun nimellesi, Jeesus. Näin, joka kaipaat sydämestäsi todellista esirukousta, haluat vuodattaa sydämesi Jumalalle, niin tule, lähde nyt jo paikaltasi ja tule tänne alttarille. Polvistutaan tuohon yhdessä ja rukoillaan ja viedään asiamme Jumalalle ja katsotaan, mitä hän tekee. Katsotaan, mitä hän voi. Ei olla niitä yhdeksää, jotka spitaalista koki parantumisen, vaan ollaan tänä iltana vain niin kuin se yksi, joka tulee Jeesuksen eteen ja kokee myöskin sen valtavan ilon. Saa olla lähellä sinua. Kunnia ja ylistys nimellesi. Halleluja, kiitos Jeesus. Haluatko mennä? Joo, mä menen kanssa. Tuu säkin vai? Joo. Lähtekää rohkeasti liikkeelle, jotka kaipaatte vielä erikseen. Ja sinulle kutsu, joka olet tänään puntaroinut elämän ja kuoleman välillä. Olet puntaroinut. Olen kokenut sen sisimmässäni. Olet puntaroinut. Älä laske kustannuksia tänään väärin. Meillä on kaikki menetettävänä. Me emme voi luottaa mihinkään muuhun. Emme nuoruuteen, emme mikään. Ainoastaan Kristukseen. Siksi anna tänään hänen pelastaa itsesi. Minä en voi kuin palvelun pyytää. Anna sovittaa itsesi. Siksi jos tahdot, niin lähde tänään liikkeelle rohkeasti. Voit tulla tänne istumaan tai polvistumaan ja me palvelemme sinua. Lähtekää rohkeasti vain liikkeelle.
Seis o mar e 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 o mar
laulua sen jälkeen tänne kyllä vähintään jäädä aina soittamaan niin kauan, että tuo esiintymispalvelu saa jatkumaan. Mutta tämän laulun myötä haluan vielä kehottaa, mikäli tuo vielä päätös tehdä, niin lähden seuraamaan Jeesusta, niin tein se tuon alttarin kautta tänään. Mutta yksi laulu vielä jää sitä soittamaan. Yeah.